sitä sai. Kaks saitilla. Good 7. 145 euroa saitilla. Helpovit näet. Vittu, siellä on saiti takanakin joku. Heavenissä on yks vastaan paljon. Molemmat saitte. Joru on 5 HP. On muuten ihan sun näkemi. Panen sua puohon, jos klutsat. Mä saan tarjoa keyboard, jos voitat. Remaining. Turn out. 9 sekuntia. Destroyed. Nice. Calculated. Monta kutia jäi vandali. 2. Switching sides. Kelattaa. Siellä on vasemmalla puolella saiti, jos on kuvan. Se möbli lämmin. Enemy spotted A. Launching smoke. Emme. Molemmat tuli valoissa kuulla ja keneet. Ja teillä on kuulut. Yksi tulee selkään. Nyt saa päätin kiinni. Yksi selkään. Ei sekin on tullut etriilyksessä. Joo, Priin ja Heve. Ja teillä puukat sinne. Ampunut jo ohi monta. Ja on viimeinen mun mielestä. Last player standing. One enemy remaining. Apinaa. Älä nyt noin kiusuttele. Apinaa toistaa. Tulee kyllä klippi. Moro YouTube. Painilla. Ei pittu, siinä oli vielä yksi. One enemy remaining. Mut sieltä takaa jonkun vittu näkee. Ah. Vittu mä... sova. Ei oo tullu saitille vielä. Jep. Mun mielestä... Siis mä yritin ampua tätä trimiä, mä ammuin jeti sieltä vittu seinän takaks. Tonne. Sä ammuit sen tonne. Remaining. Oi! Happy! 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 One enemy remaining. Last player standing.
Nice. Hyvä piikkaus. Good. Analyze. Planted. Many enemies. Grenade. Skies out. Jeesus. Colorful kill. Tulee reinoa. Nice. Here. Grenade. Mä vittu spawnissa yks spawn. Mitä vittua mä nää?